Tänään mystisiä keitoksiaan keittiössä hämmentää Jonsu. Moikka. Moikka. Tervetuloa. Tulkaa sisään. Kiitos vain. Jonsu on Indica-yhtyeen laulaja ja lauluntekijä. Jo aivan pienestä pitäen musiikkia säveltäneen Jonsun ensimmäisiä esikuvia olivat vaatimattomasti Mozart ja Chopin. Viulua soittanut Jonsu innostui myöhemmin rockmusiikista ja on bändissä Indican kanssa julkaissut jo 5 albumia. Musiikin saralla Jonsu onkin oikea monilahjakkuus, mutta suhde ruoanlaittoon ei taida olla aivan yhtä lämmin, vai miten on, Jonsu? No siis mä en voi sanoa, että mä vihaan ruoanlaittoa, mutta kun mä keksisin 100 asiaa, jotka kiinnostaa mua enemmän kuin ruoanlaitto, niin... Meidän on mentävä Jonsun kanssa ruokakaupan kautta ostamaan tämän kasvispainoitteisen illallisen tuiki tärkeät raaka-aineet. Ja ostoslista mukana ja muutakin... Joo, täällä on muun muassa, että parsa ja vesi täysille, noin 5 min saa, ja suola veteen ennen parsaa. Sen nykyään et syö punaista lihaa, mutta oletko joskus ollut kokonaan kasvissyöjä? No, kyllä mä yritin jossain vaiheessa. Mä niinku halusin hirveästi olla vegaani, mutta mä vaihdan kaikki tuotteet täysin niinku päivästä. Mä oon aina sellainen kaikki tai mitä ihmeen. Vai niin? Mä sain ihan hirveän soija-allergia ja sit mä muistan, mä menin levyyhtiön palaveriin ja siis mulla oli 3 kertaa sen kuin huulet ja mun piti laittaa ennakkoon viestiä, että mä en oo sit ottanut silikoonihuulia. Silikoonihuulia? Ja silmät kaikkeista oli tällaset. Et ehkä... Mä yritän nyt tällaista vähän lievempää versiota. Parempi niin. Miten päätit tarjota vieraillesi juuri tällaisen menyn? Mä haluan, että mun vieraille tulee tosi hyvä olo. Sepä hyvä. Joten sen takia ne saa tän valkudrinkin. Se ei ole ehkä kaikkien mielestä paras, mutta katsotaan. Terveellinen varmasti. Mm. Ihan jälkkäriksi mä en sit antaa niille niin matkaeväs, kun aina kun oli pienen synttärit, niin aina sai niitä paketteja. Niin mulle tuli nimittäin Saksasta ihan hirveä kasa indikakarkkeja. Ja mä en ollenkaan tiedä, mitä mä teen niille, niin joten ehkä Jari sikkejä, Jone syö ne. Indikakarkkeja? Aa, tämä on rock-maailman huippu. Musta se oli aika söpöä, ne oli sellaisissa pienissä paketeissa ja punaisia sydämiä. Söpöä todella. Pesto nyt maistuu mun mielestä pestolle. Kyllä niissä jotain pieniä viivoja huono. Mä en edes tupakoi, mutta voiko se olla, että toisella on vaan huonompi makuaisti? Tai huonompi maku. Ehkä. Mielestäni kaikki pestot on hyviä. Hei, moikka. Laitetaanko parsoja pussiin? Ei niitä oikeastaan. Mitä suotta? Oi, oi, painaako? Painaa. Tästä tiedän nostaneen liikaa ruokaa. Kyllä mä jaksan. Nää on hyvät hauvikset. Mä oon kannellut stoittimia kuitenkin koko ikäni. Se ei kyllä suorastaan näy vielä ulospäin, mutta kassit on nyt pakattu ja kannossa, joten suunnataan takaisin Jonsun luokse. Ja tässä ilmeisesti ruokaillaan tänään, eikö? Joo, mä mietin, että tänään syötäisiin tässä. Joo. Suola on valmiina ja pippuri, jos ruoka menee pieleen, niin niille voi vähän peittää makua. Peittää makua. Voi ei. Mitä? No sori, täällä on nyt pikkasen. Näköjään joku, olisinkin mä kokannut jotain, jossa on ollut juustoa. Pizzaa kenties. Pizzaa kenties. Mm. Menetpä sinne kiusan kappale. Noin. Kiertoilmalle ja laitettaisiko vaikka 225 astetta. Laitetaan niin paljon kuin tässä tulee asteita, koska perunatkaan nyt ei voi olla liian kuumia. Ei nyt ihan laittaisi kuitenkaan ihan täysille tuota. 225. Mulla on sellainen, mä teen aika tällaista, niin kuin luotan intuitioon tässä kokkauksessa ja musta tuntuu, että toi on hyvä. Selvä. Eli eka tulee tää elä 100-vuotiaaksi drinkki. Sen ainekset on silleen, että kun sä menet kauppaan, sä katsot kaiken silleen, mikä olisi terveellistä ja ihanaa. Mm. Kaikki mahdolliset marjat ja hedelmät ja vihannekset. Ja sitten ne vaan laitetaan tänne. Sehän kuulostaa mielenkiintoiselta. Sitten laitetaan sitten salaattia. Greippi. Koska greippi on sellainen, joka vähän tietysti, jos on niinku vähän arastalta makua, niin greippi aika hyvin... Ehkä peittää sen persiljaa. Mä laitan vaikka tässä välissä vähän porkkanaa ja tomaattia. Oi herra, mun henkselit. Ja mun äiti tykkää kyllä tällaisista. Se tekee just tällaisia ruokia. Ai se on perinnellistä. Se ja naapurin poika. Ahaa. Ja jos nyt maku on niinku ihan pikkasen siitä täydellisyydestä on tehty kompromissi, niin mieti, jos sä elät 100-vuotiaaksi, niin eikö kyllä, ää? Kyllä. Se mikä ei tapa, se vahvistaa. Näinhän sitä sanotaan. Okei, nyt mä teen testin tässä välissä. Mä en yleensä tee testejä, mutta... No? Siis tää on... Niin? Tosi hyvä. Ai, niinkö. Hauska kuulla. Onneksi Jonsu on parempi laulaja kuin näyttelijä tai kokki. Vai mitä, Jonsu? Kyllä se säveltely ja laulelu on enemmän mun juttu.
Et leikkaisi niitä sinä uuniperille. Nyt jos kuitenkin... sä et perunat toimi, niin mä suutun. Älä nyt perunoille suutu. No se mua eniten harvittaa, kun mä en tiedä, miten mä kerkeen tähän aikaan. Hei. Mitä sinä nyt se teet? Se sekoittaa. Jätetäänpä Jonsumien keittiössä. Nyt vieraat ovat kuitenkin ovella ja 4 tähden illallinen voi alkaa. Ei se nyt voi kaikessa ihan aina onnistua. Ei edes melkein kaikessa. Haluan kertoa, että tämän koko illan teema on tällainen sydän- ja rakkausteema, koska kaikki tykkää rakkaudesta. Se tuli niinku aidosti. Hups, katte, ui! Kattokaa nyt! Siis tää oli tää nimenomaan, mitä mä tarkoitin! Se oli taas yksi niistä merkeistä, että Jonsu, älä kokkaa. Anteeksi, on ja tietenkin päätään ensimmäisen itselleen. Jännittääkö sua? Jännittää, mä oon niin hermona tästä. Tän drinkin nimi on Elä 100-vuotiaaksi drinkki. Ja mä voin kertoa, miten tää valmistetaan. Tää on sellainen, että laittaa teidän koko kehon kaiken aineenvaihdunnan ja kaiken liikkeelle tosi hyvin. Ja teillä on niin paljon energiaa, että te ei tarvitse syödä seuraavan viikkoon mitään vihanneksia. Miten alkuruoka tuntui maistuvan vieraille? Alkuruokakin sai ihan, niin kuin, mun mielestä ihan positiivista palautetta. Ja sitten ne parsat. Jostain syystä hirveän usein, kun alkaa kokkaa, niin tulee jotain muuta mieleen, niin sitten unohtaa sen kokkauksen. Vai niin? Mut tässä on niin vähän tätä palannutta, että se ei haittaa. Mä oon ajatellut, että mä laitan kermaa, voita, sit pikkasen taas huiseusta, pari lusikkaa suolaa, sit valkoviiniä tarvittais. Onkohan sit epäkohtelis, jos mä käyn pöllimässä ton valkoviini? No ei kai sentään. Tämä siis sotahistoriaan, siis se on oikeesti niinku, sillä niinku tyhmä miehen historia. Ups, sinne meni viini, mutta se menee hyvän tarkoitukseen. Noin, sit tätä menee varmaan, olisiko tollanen hyvä loraus. Tykkäättekö te grillatuista tai täytetyistä herkkusienistä? Ehdottomasti. Mm. Millä sä oot okay. Sitten mä ehkä tuon teille yhdet ruuat jo ennen, koska te näytätte nälkäisiltä ja ne tulee ihan pikkasen perästä. Käy. Hyvä. Mikä ongelma meillä on? Missä ihmeessä ne herkkusienet on? No niin. Et sä löydä herkkusieniä? Löytyy. Pikku hetki vain. Mä olen ymmärtää, minkä takia hän oli uunissa. Niin oletteko vähän nälkäisiä? Ollaan. Joo. Ja pikkuhetki. Ei se haittaa. Me on annettu se jo anteeksi, koska niin se ei enää haittaa. Ja tää valkoviinikassikin mua jännitti ehkä eniten, kun sitten menee ekaa kertaa tänne. Ihana. Liidit puuhaavat nyt keittiössä. Me tehdään täytettyjä herkkusieniä ja me just keskustellaan tästä, laitetaan siihen vaan aurajuustoa vai myöskin crème bonjour, valkosipuli crème bonjouria. Mä ehdotan itse, että laitan niitä ainakaan yhdessä siihen. Niin just. Ehkä me tehdään... Sä voit tehdä versioita ja sit kysyt, että mitä kukakin haluaa. Se on sun mielestä hyvä määrä. Se on. Sä oot tosi hienosti. Onks mä niinku saanut ihan primusoppilaan? Sulla on täydet pisteet sitten. No entäs sitten, mitä sanot Jonsun yleisestä taloudenhoidosta? No, se on sinä sen. Laitetaan pari minuuttia, tai ihan hetki vaan. Ihan kai sä käytit ne sienet ennen, kun sä laitoit ne tohon, niin viinietikka vedessä, että kaikki madot tuli ulos. Huijaatteko se mua vai pitäis ne oikeesti käyttää? Sikke, onko se nyt huijaus vai onko se totta? Ei noista viljelystä ole mitään hätää. Kiusaan, ihan kiusaan. Koska hän on tullut myös tämän emänän vuoksi ja haluaisi seurustella hänen kanssaan. Omena, kaura, kaneli, paistos. Milloin te sanotte? Ihanaa! Täällä on nimittäin, tämä oli myöskin ennen, että tänään oli oltava rakkausteema, koska mulla on tullut hirveä kasa tällaisia paketteja. Tehdään uusi levy. Jos on, ei väärin! Todella hienoja niin sydämenmuotoisia indikakarkkeja. Kiitoksia. Mutta tämä pitää testata nyt. Niin kuin, siis... Millainen emäntä juuri? Joo, 9 pala turnaus. Eihän se ole mahdollista. Tämä ei mennyt ihan nappiin. Ei se ihan täysin mennyt. Tosi kovat lyöt. Niin on, siis näin ikinä. Mä niin matchia. Mutta siinä on oikeasti siis se, että kun sä lyöt niin kun siis kierteen, sä tarvit siihen voimaa, että se kierre syntyy. Se on tosi pienestä kiinni. Siis fitse sikke on ihan hakaista. Erinomais. Ja mähän siis ihan suorastaan loistin siinä niin, että mullehan se sopi hyvin. Nyt ihan iisisti, Jone. Ei mitään miehekästä hirveätä tulitusta, vaan ihan... No, tulitamme. Yes!